Tervetuloa seuraamaan lumimyrskyn keskeltä Kuopiossa järjestettävää tämän kauden 20. maailmancupin osakilpailua. Tämän järjestyksessä Kuopion osakilpailun pitäisi olla 21. mutta tämän talven lumioloista johtuen yksi osakilpailu itäisessä Saksassa Oberhofissa jouduttiin peruuttamaan ja näin nyt sitten järjestyksessään 20. kilpailu hypätään olosuhteissa, jotka eivät ole aivan parhaat mahdolliset, kuten kuvista näette. Koko päivän on eri puolilla Suomea lumimyrsky riehunut, mutta on tullut taivaan täydeltä ja kova tuuli vielä ikään kuin vahvistaa tuota lumisadetta ja tekee tietysti hyppäjille olot entistäkin vaikeammaksi. Onneksi tämän uuden upean Puijon K120 metrin takaa puhaltelee tuo navakka tuuli ja näin kilpailu päästään sitten hyppäämään aivan suunnitellussa aikataulussa ja toivottavasti myöskin suunnitellun mukaisesti kaiken kaikkiaan. Jos tuo tuuli ei tuosta nyt kovin paljon kiihdy tai muuta suuntaansa, niin uskoisin, että tämä kilpailu pystytään aivan suunnitellun mukaisesti viemään läpi. Tässä näette tämän uuden upean K120 metrin mäen Kuopion Puijolla. Ja näin Puijosta tulee sitten myöskin täysimittainen talviurheilukeskus, mäkikeskus, toinen Suomeen Lahden rinnalle. Ja jatkossa varmasti näissä maisemissa nähdään maailmancupin kilpailuja lisää. Kaiken kaikkiaan tämä on 5. kerta, kun maailmancupista hypätään Puijolla. Ja jatkoa tulee, se on aivan varma. Ja näin lähdetään sitten itse kilpailuun numerolla 1 Juho Forsman, Suomi, Joutsenon Kullervo. Joutseno, joka ei ole mikään kovin perinteikäs suomalainen mäkipaikkakunta, mutta Juho on ollut jo pitkään Suomessa kansallisen huipun tuntumassa ja onnistuu nyt erinomaisesti ensimmäisessä hypyssään. Ja vetää kyllä nyt niin pitkän hypyn, että uskoisin, että tuolla aletaan olla jo lähellä toisen kierroksen paikkaa. 118,5 metriä, hieno hyppy Juho Forsmanilta ja hän ottaa nyt kilpailussa johtopaikan. Lars Bronik numerolla 14 on nyt vuorossa, kun liittymme uudelleen kilpailuun mukaan. Bronik, joka aina silloin tällöin väläyttelee näissä maailmancupin kilpailuissa, hivenen vaikeuksia tuossa hyppyriltä tultaessa. Ja sinne 115 metrin tuntumaan tulee hänkin. Tuo punainen viiva on siis K120 metrin viiva. Ja kuten näette, 5,5 metriä siitä vajaaksi jää Bronik ja menee tässä vaiheessa kilpailun 4. Juho Forsman johtaa edelleen ja nyt sitten slovenialainen 4. paikalle. Jérôme G. Ranska on seuraavaksi hyppyvuorossa. Tällä kaudella parhaimmillaan 17 maailmancupissa. Ja nyt sitten ranskalainen hakee tästä kilpailusta hyvää sijoitusta, mutta tuo hyppy ei kanna 110 metriin. Jos sitä tuohon punaiseen 120 viivaan vertaa, niin arvioisin, että sinne alle 110, kuten myöskin tapahtuu 108,5 metriä Jérôme Gelle. Ja arvostelupisteitä 18,5 tasaisesti tällä hetkellä 4 kertaa. Ja Ranskan tuomari nyt sitten, jos vanhat verkit paikkansa pitää antaa hivenen paremmin, no ei anna 18,5 hänkin, joten tasaisesti Jérôme Gelle pisteitä. Ja tässä vaiheessa hän menee kilpailun 6. kun edelleen Suomen Juho Forsman johtaa, kun sitten kotimäessään hyppäävä Jussi Hautamäki, nuorten tasolla hyvin menestynyt kaveri, tulee ja hyvin tulee hänkin. Hyvin tulee Jussi Hautamäki myöskin, joten suomalaiset ovat aloittaneet tätä kilpailua ihan positiivisesti. Forsman siis johtaa ja nyt Hautamäki tulee sinne 115 metrin tuntumaan vain puoli metriä tuosta rajasta ja ohittaa näin sitten Bronikin ja menee tässä vaiheessa kilpailun 4. Näin näette kuinka Jussi Hautamäki tulee ja sitten hyvin lentää, vie tuota hyppyään ja tekee telemarkka-alastulon hyppynsä päätteeksi ja on tässä vaiheessa kilpailun 4. Hänen jälkeensä vuoro on sitten Jakub Suhacek,
ja sitten Hautamäen veljeksistä toinen Matti. Näin tsekki Suhacek ilmassa, eikä hän pääse tuonne lähellekään tuota punaista 120 metrin valoviivaa. Ja näin Suhacek, joka on aina silloin tällöin yllätellyt maailmancupympyröissä, ollut parhaimmillaan kolmosena. Pari vuotta sitten Salpausselän tuulikisassa ei nyt onnistu. Ja näin hänellä saattaa olla edessään laukkujen pakkaaminen jo ensimmäisen kierroksen jälkeen, eli asiaa tuonne 30 joukkoon tuskin on. Kun sitten Matti Hautamäki tulee vuoroon, nuorempi kahdesta Hautamäen veljeksestä, ja sieltä tulee Matti, tulee hyvännäköisessä asennossa, liitää ja lentää pitkälle. Hieno hyvä hyppy Matti Hautamäeltä puijolaiselta kotiyleisönsä edessä, ja siellä sitten viiman keskellä myöskin Suomen valmennusjohto ja kuopiolaiset valmentajat toteavat, että hieno hyppy Matti Hautamäeltä, 123 metriä, ja näin suomalaisilla kaksoisjohto tässä kilpailussa, kun vajaat 20 kisailijaa on oman osuutensa ensimmäisellä kierroksella suorittanut. Hautamäki johtaa, Forsman toisena, joten mielenkiintoisesti alkanut tämä kilpailu, ja kun oikein tarkasti papereita katsotaan, niin Lauri Hakola on vielä kolmantena, joten suomalaisilla tässä vaiheessa kolmoisjohto, kun Stian Kvarstad, joka Vikersundissa otti 7. sijan ensimmäisessä kilpailussa Vikersundin lentomäestä, mutta tänään ei kyllä kulje yhtä hyvin kuin silloin. Tuossa yhden kierroksen kilpailussa Kvarstad otti elämänsä parhaan maailmancupsijoituksen, ja tänään sen uusiminen on kyllä vaikea. Sanoisin, että mahdotonta, koska toista yritystä tänään ei mitä suurimmalla todennäköisyydellä Stian Kvarstadille tule tässä kilpailussa. Suomalaisilla siis kolmoisjohto tässä vaiheessa. Matti Hautamäki, Juho Forsman ja Lauri Hakola vastaavat tuosta suorituksesta tässä vaiheessa. Jakub Jirutek, myöskin Pavel Plotsin nuoria tsekkisuojatteja, tekee oman hyppynsä. Ei uhkaile kärkisijoja eikä tule myöskään selviytymään toiselle kierrokselle, kuten näistä lukemista voitte itsekin hyvin päätellä. Roberto Cecon seuraavaksi hyppyvuorossa, italialainen, joka on ollut jo pitkään mukana. On voittanut maailmancupin osakilpailuja niin tuolla vanhalla perinteisellä hyppytyylillä kuin tällä V-tyylilläkin. Väläytti hivenen tuolla Vikersundissa jo nousukuntoaan ja jatkaa nyt hyviä esityksiä. Tulee sinne lähelle 120 metriä. Roberto Cecon, Tarvisiosta kotoisin oleva italialainen, jolle tämä kausi on ollut kaiken kaikkiaan vaikea. Hyviä hyppyjä ei ole usein sattunut, mutta kuten mainittua, viime viikon vaihteessa Vikerissä jo väläytti nousukuntoaan, ja nyt hyvä hyppy häneltä, 118 metriä, ja menee tässä vaiheessa kolmanneksi. Tervetuloa takaisin Kuopion maailmancupin osakilpailun tunnelmiin, uuteen hienoon K120 metrin mäkeen. Matti Hautamäki edelleen ykkösenä, Juho Forsman kakkosena, kun Gert Siegmund Saksa on jo ilmassa ja pöllyttää lunta tuolla alle 110 metrin tietämissä, ja näin Siegmund ei tässä kilpailussa kyllä nyt sitten taida tavoitella paikkaa toisella kierroksella. 104,5 metriä 14, ja niin on, että Gert Siegmundin saksalaisen urakka tänään päättyy yhteen hyppyyn. Asiaa tuonne finaaliin 30 parhaan joukkoon ei tuolla hypyllä tällä kertaa ole. Espen Bredesen, tuttu mies meille kaikille, maailmanmestari, olympiavoittaja ja niin edelleen. Bredesen, jonka ura päättynee tähän kauteen
väläytti myöskin Vikersundissa yhden hyvän hypyn, mutta ei ole tällä kaudella oikein kahta hyvää kilpailuihin saanut. Ja täällä Kuopiossa näyttäisi nyt siltä, että ei sitten saa edes tuota yhtä hyvää hyppyä sinne 110 metrin tuntumaan. Bredeseen tulee ja voi olla, että tuolla hypyllä on vaikeuksia tänään selvitä 30 joukkoon. 109 metriä tässä vaiheessa 9. No jaha, pienoiset mahdollisuudet vielä Bredeseenillä on selviytyä toiselle kierrokselle, mutta sanoisin, että hän saa kyllä jännittää aivan loppuun saakka ennen kuin paikka on varma. Tuo 110 metriä voi hyvinkin tänään olla se viiva, josta miehiä erotellaan nyt sitten 30 joukkoon ja pakkaushommiin. Dessum tulee hyvin. Ranskalainen, jolla on tilillään maailmancupista jopa voitto parin vuoden takaa. Ja nyt Dessum jälleen, joka silloin tällöin aina väläyttää, tulee hyvin. ...119,5 metriä Dessumille ja tässä vaiheessa sitten kakkospaikka Matti Hautamäen perässä, joten ranskalaiselta hyvä hyppy. Dessum tällä kaudella ollut parhaimmillaan 9. sijalla Innsbruckin osakilpailussa, joten hyvä hyppääjä. Dessum on aina silloin tällöin pientä ailahtelevaisuutta hänen otteissaan, niin kuin tämänkin miehen otteissa Christoph Dufnerin. Tämä kausi on ollut kaiken kaikkiaan hänelle melkoisen heikko, eikä täälläkään nyt sitten parannusta tule Dufnerin mielialaan tämän kauden osalta. Hyppy jää tuonne 100 metrin tuntumaan ja sillä ei ole asiaa toiselle hyppykierrokselle. Kun muut saksalaiset ovat tällä kaudella menneet eteenpäin oikeastaan kautta linjan, niin Christoph Dufner on sitten tuo säännön vahvistava poikkeus. Hänelle kausi on ollut vaikea. Bruno Reuteler on nousukunnossa ehdottomasti oleva sveitsiläishyppääjä, joka olympiakisoissa aloitti nimenomaan joukkuekilpailussa hyppäämään hyvin. Tulee nytkin mukavasti ja on sitten kaatua tuon hyppynsä. Tulee lähelle tuota 120 metriä ja on sitten nenälleen tuon hyppynsä loppuvaiheessa tehdessään Telemark-alastuloa. Näköjään tuo pehmeä lumi ottaisi hivenen kiinni Reuteleria, joka edelleen näissä kuvissa lentää, vaikka tuo kuvaruutu nyt sitten näyttää meille aivan jotakin muuta. Näin tulee Reuteler sinne aika tarkasti 120 metriin ja sitten vaikeuksia. Joten Reuteler tässä vaiheessa tuonne aivan kilpailun kärkipaikoille. Valitettavasti emme saaneet nyt tuohon kuvaruutuihin hänen pituuttaan, mutta katsotaan ja tarkistetaan se aivan hetken kuluttua, kun nyt ilmassa on Wolfgang Loitzel ja hän tulee myöskin hyvin. Loitzel tulee erinomaisen hyvin myös hyppynsä. Reutelerin hypyn pituus edellisen hyppääjän oli 117 metriä. Ja nyt sitten tulee Wolfgang Loitzel 123 ja ottaa johtopaikan. Eli saa hivenen paremmat tyylipisteet kuin Matti Hautamäki konsanaan. Ja näin Loitzel ottaa johtopaikan ennen Hautamäkeä. Ja Bruno Reuteler tässä vaiheessa, siis hetki sitten 117 metriä hypännyt kilpailija, on 7. sijalla, kun Loitzel johtaa ja Hautamäki kakkosena. Ja nyt sitten ilmassa jo liidellyt Roni Hornsuu ei tällä kertaa pysty tuota kärjen järjestystä muuttamaan, joka on syytä vielä kertaalleen toistaa. Siis Loitzel 123 metrin hypyllään hetki sitten kärkeen, Hautamäki kakkosena, nimenomaan Matti. Dessum Ranska 3, Forsman 4, Hakola 5, Tsekon 6, sitten Reuteler ja Kvarstad. Martin Schmidt Berchtesgadenista
toisin oleva nuorukainen lähtee hetken kuluttua liikkeelle. Tällä kaudella tehnyt esimarssinsa maailman mäkihuipulle ja pyrkii nyt sitten jälleen maailmancupin pisteiden metsästykseen tässä osakilpailussa. Ja tulee sinne päälle 115 metrin tai ainakin tuohon tuntumaan, joten Smith taistelee paikasta tuonne 30 joukkoon. 115 metriä menee tässä vaiheessa 9. ja selvittää tiensä ilman muuta maailmancupin pisteille tänään tuolla hypyllä. Smithin jälkeen sitten japanilaista väriä tähän kilpailuun. Hideharu Miyahira 30. maailmancupin pisteissä. Näitä nuoria nousevia japanilaiskykyjä on Miyahira, mutta nyt on vaikeuksissa sitten Puijon lumipyryssä, eikä pysty aivan parhaaseen mahdolliseen suoritukseen. Nämä olosuhteet saattavat olla kyllä melkoisen vaikeat japanilaisille. Japanilaiset usein ovat vaikeuksissa silloin, kun olosuhteet ovat äärimmäiset, toisin sanoen vaikeat. Tosin tuolla Vikersundissa siitä ei ollut tietoakaan, vaikka tuuli oli kenties kovin, mitä koskaan lentomäkikilpailuissa on ollut. Silti japanilaiset pystyivät tuohon tämän kauden kolmoisen voittoonsa, joten siinä mielessä voidaan kenties unohtaa nuo äskeiset puheet, mutta takavuosina varsinkin asia on ollut niin, että japanilaiset ovat olleet vaikeuksissa, kun Jökelsöi tulee hyvin. Norjalainen Roar Jökelsöi, joka nyt on sitten valmiina nousemaan Espen Bredesenin, Lasse Ottesenin varjosta myöskin kohden Norjan kansallista huippua ja sitä kautta myöskin kansainväliseen tietoisuuteen vielä vahvemmin kuin mitä Jökelsöi on tässä parin kauden aikana tehnyt, jotka hän on kiertänyt maailmankappia. Ja nyt sitten kolmanneksi Jökelsöi 119 metrin hypyllään. Loitzel, Hautamäki, Jökelsöi, Dessum, Forsman siinä 5. kärki, Hakola 6. Tsekon, Reuteler, Kvarstad ja niin edelleen. Schwarzenberger, Reinhardt etunimeltään Itävallan ryhmästä tulee ja tulee hyvin hänkin. Sinne 120 metriin tässä nyt ovat monet pommittaneet. Yli ovat päässeet ainoastaan Loitzel ja Hautamäki. Ja sanoisin, että sinne 107-18 metrin tuntumaan kenties kantaa tämä hyppy Schwarzenbergeriltä. 117,5 metriä ja tässä vaiheessa 9. Ja nyt sitten Puijon 8000-päinen yleisö kiehuu. Yksi heidän suuria suosikkejaan jo monen vuoden takaa. AP Nikkola tulee hyppyvuoroon tässä mäessä, joka on uusi vihkimistään vaille tässä kilpailussa. Ja miten onnistuu AP? Onnistuu aika lailla hyvin. Toistaiseksi kilpailutilanteessa Nikkola on tässä mäessä hypännyt pisimpään. Tuollainen epävirallinen korkkauskilpailu pidettiin ja silloin Nikkola hyppäsi 125 metrin tuntumaan, nyt 10 metriä vähemmän, 115 metriä ja tässä vaiheessa Nikkola 11 paikalle. Joten ei aivan parasta AP:tä nyt kotiyleisö saanut tällä kertaa nautiskella, mutta tuolla hypyllä pitäisi kaiken järjen mukaan Nikkola selviytyä 30 parhaan joukkoon, joten toisella kierroksella on sitten mahdollisuus parantaa. Lasse Otteseen, joka tällä kaudella on hypännyt hyvin ennen kaikkea lentomäissä, ei ole ollut sitten aivan parhaassa vedossaan suurmäissä tai normaalimäissä, mutta tekee nyt kyllä hyvän hypyn. Ja se myöskin valmentajan lavalla todetaan. Otteseen tulee nyt selkeästi päälle tuon punaisen valoviivan, eli yli 120 metrin. Kuinka monta metriä pistetään päälle? 2-3 arvioisin. 3,5 ja näin Otteseen ottaa kärkipaikan Loitselilta tässä vaiheessa. Ja näin Otteseen Norja johtaa, Loitzel 2, Hautamäki Matti 3. Siinä 3 kärki, kun vuoroon tulee tällä hetkellä kenties kovimmassa vireessä oleva mäkimies Takanobu Okabe
joka ratkaisi joukkuekilpailun minun mielestäni omalla henkilökohtaisella hyvällä panoksellaan Japanille ja voitti Vikersundissa myöskin maailmancupin osakilpailu viime viikon vaihteessa. Ja sieltä tulee Okabe ja tulee 120 metriin, mutta ei kyllä tässä kärkipaikkaa mielestäni nyt Otteseenilta pysty valtaamaan. 119 metriä ja kuudenneksi tässä vaiheessa menee Okabe. Ja hänen jälkeensä on sitten vuorossa Kimmo Savolainen, joka otti pari vuotta sitten nimenomaan Puijolla tuossa vieressä sijaitsevassa pienemmässä mäessä ensimmäisen ja ainoan toistaiseksi maailmancup-voittonsa, joten Kimmolla hyviä muistikuvia kisoista täällä Puijolla. Totta kai kotimäessä on aina hieno ja hyvä hypätä. Toivotaan, että Savolainen pystyisi nyt tekemään sitten huippuhypyn tähän kisaan. Sieltä tulee Kimmo, hakee hyvää lentonojaa, mutta ei. ...112,5 metriä ja tiukalle menee nyt Kimmon osalta 30 joukkoon mahtuminen tässä vaiheessa 15 porukkaan, mutta ei ollut nyt aivan parasta mahdollista toimintaa hyppyrin nokalla Savolaisen osalta ja näin tässä vaiheessa sitten tuonne kärkeen ei ollut asiaa, kun Martin Höllvardt tulee hyppyvuoroon, itävaltalainen. Ja vahvasti pyrkii tuota hyppyä viemään eteenpäin ja onnistuukin siinä. Hivenen tuollainen kulmikas on Höllvardtin lentoasento, mutta siitä huolimatta hyvää meininkiä ilmassa. Ja näin sinne 120 metrin tuntumaan Höllvardt hyppyään vie. 121,5 metriä ja menee tässä vaiheessa neljänneksi Matti Hautamäen jälkeen Höllvardt, joten Otteseen, Loitsla, Hautamäki ja Höllvardt siinä neljännellä sijalla. Ja sitten Andy Goldberger seuraavaksi vuoroon. Ollut yleisön suosikki aina muun muassa täällä Puijolla niin kuin monessa muussakin paikassa. Tällä kaudella Andilla paljon vaikeuksia, kuten tiedämme. Myöskin siviilielämän puolella eikä hyppäämisessä ole kyllä sellaista rentoutta ja meininkiä, kuten olemme viimeisinä vuosina hänen kohdaltaan saaneet nähdä, joten 109 metriä tulee pudottamaan hänet mitä suurimmalla todennäköisyydellä toiselta kierrokselta. 12 hyppääjää jäljellä, Goldberger tässä vaiheessa 24, joten kyllä finaali taitaa tänään jäädä hyppäämättä Andreas Goldbergeriltä. Siellä näette kuvaruudun yläreunassa järjestyksen 5 parhaan osalta, kun Christian Brenden tulee hyppyvuoroon. Brenden, joka tällä kaudella on pystynyt yhteen osakilpailuvoittoon. Se tapahtui Zakopanessa kaiken kaikkiaan 2 osakisavoittoa. Hänellä on maailmancup-uraltaan. Viime kaudellahan Brenden nousi Norjan Aamaan joukkueeseen. On tällä kaudella kiertänyt lähes kaikki kilpailut, mutta tuota Zakopanen kisaa lukuun ottamatta oikein hyviä hyppyjä ei ole hänelle tullut. Nyt 110 metriä ja on todennäköistä, että Brenden putoaa finaalista. Japaninen lippu liehuu valmentajan lavalla ja se on liehunut mäkihypyssä tänä vuonna kaikkein parhaiten. Japanilaiset ovat koko kauden olleet hallitsevana mäkihyppymaailmassa Funakin johdolla ja nyt Noriaki Kasai on myöskin löytänyt hyvää vauhtia omalle nousulleen takaisin maailman mäkivaljoiden joukkoon ja Kasai tulee pitkälle ja ottaa nyt johtopaikan tässä kilpailussa. 92 hän oli lentomäenä maailmanmestari, oli kuumin suosikki Falunin MM-kisoissa 93, kaatui siellä harjoituksissa ja sen jälkeen ei ole tavoittanut niin hyvää virettä ennen kuin nyt sitten tämän kevään aikana on noussut takaisin aivan huippuvireeseen. Oli Vikersundissa jo hyvä Kasai ja nyt sitten täällä tässä vaiheessa johtopaikkaan ja lähenee 130 metrin rajaa tässä uudessa Puijon K120 metrin mäessä. 127,5 metriä
Noriaki Kasaille ja näin japanilainen ottaa johtopaikan. Hans-Jörg Jekle on seuraavaksi vuorossa. 2 kertaa olympiakisoissa joukkuekilpailussa onnistunut hienosti Saksan väreissä olympiakultaa ja olympiahopeaa vuosina 94 ja 98. Jekle on erittäin tasainen hyppääjä, joka tekee tällaisia tasaisen varmoja hyppyjä tuonne 15 sijan paikkeille lähes kilpailusta toiseen. Ja nytkin taas tuonne 120 metrin tuntumaan. No jää siitä nyt jonkin verran 113,5 metriä ja menee 19 tässä vaiheessa. Kuitenkin tuollainen tasainen jeklemäinen hyppy jälleen kerran ja hän on kyllä joukkuekilpailussa mille tahansa maalle erittäin hyvä hyppääjä. Tosin tietysti voi edustaa vain Saksaa, koska on tuon maan kansalainen. Ja näin ollen on ollut sitten Reinhard Hessin luottomies kyllä Saksan joukkueessa aina joukkuekilpailuja silmällä pitäen. Stefan Horngacher seuraavaksi vuoroon, kun näette sitten 5 kärjen myöskin vilahtamassa kuvaruudussa. Horngacher tällä kaudella myöskin tehnyt tasaisen hyvää jälkeä, niin kuin oikeastaan kaikki miehet, jotka maailmancupissa mahtuvat tuonne 15 parhaan ryhmään. Horngacher tulee korkealta ja pölläyttää siinä 106-17 metrin kohdalla lunta. Ei aivan pääse tuohon punaiselle 120 metrin valoviivalle, mutta tulee joka tapauksessa hyvin. Pääsee metrin päähän siitä 119 metriä Horngacherille. 5 kertaa 18,5 tyylipisteitä ja tässä vaiheessa kilpailussa 9. sijalle. Erinomaisen hyvä tasoinen kilpailu tästä Pujon kisasta on muodostumassa olosuhteista huolimatta. 9. oleva mies on myöskin siis päässyt tuohon K-pisteen tuntumaan ja se kertoo siitä, että mielenkiintoinen hyvä kilpailu on ollut meillä seurattavissa ja on varmasti tästäkin eteenpäin, kun Hiroya Saito olympiavoittajan joukkuekilpailusta Japanin väreissä Naganon olympialaisissa tulee hyvin ja pöllyttelee siellä 120 paikkeilla lunta, kun siellä myöskin Janne Ahosen henkilökohtaisen valmentajan Ari Saukon, Suomen päävalmentajan ja kakkosvalmentajan, tai Suomen päävalmentajan Hannu Lepistön ja kakkosvalmentaja Ari Viljasen takana 122,5 metriä Saiton hypyn pituus ja menee tässä vaiheessa Kasain ja Otteseenin jälkeen 3. sijalle. Kasai, Otteseen, Saito, Loitzel, Hautamäki, Hölvart, Jökelsöi, Dessum, Okabe, Horngacher. Siinä 10 kärki, kun Janne Ahonen tulee vuoroon. Olympiakisojen Pikkumäen 4. maailmanmestari vuosi sitten Trondheimista tulee ja on vaikeuksissa tuossa alkuvaiheessa, eikä pääse 120 metriin. Toivottavasti näkisimme nyt hidastuksen, että mikä menee Ahosen hypyssä pieleen tuossa heti hyppyrin nokan jälkeen, vai tapahtuuko sitten tuossa hyppyrin pöydällä jotain hänen osaltaan. Siinä näette, kuinka hän tulee aivan tuossa vinossa ja saattaa olla, että Ahonen on hivenen horjahtanut tuossa hyppyrin nokalla ja sen vuoksi sitten tuo ponnistus ei ole täysin tasapainoinen. 115 metriä 17 ja paljon jäänyt Jannelle sitten parannettavaa toiselle kierrokselle, eikä tänäänkään ole kyllä aivan Jannen päivä. Kovasti on nyt sitten tuota U-tuuria epäonnea Ahosen osalle kertynyt. Jotain erikoista tuossa hänen hypyssään tapahtui hyppyrin nokalla, kun sitten Sven Hannavalt tulee vuoroon, nuori saksalainen, ja vaikeuksia hänelläkin, ja Hannavaltin hyppy menee totaalisesti pilalle tässä kilpailussa. Hannavalt, nuorukainen, joka kohosi alkuvuodesta mäkiviikon aikana erinomaiseen kuntoon. Ei sitten aivan lunastanut lupauksia olympiakisoissa, tuo paine oli nuorukaiselle vielä liikaa, mutta osoitti Vikersundissa jälleen hyvää kuntoa, mutta epäonnistuu sitten tänään totaalisesti ja putoaa jatkosta. 68 metriä vain ja Hannavaltilla myöskin tuossa hyppyrin nokalla oli nyt suuria ongelmia ja näin hyppy menee totaalisesti pilalle. Yleisö huutaa tätä hetkeä, suurin osa katsojista on tullut seuraamaan. Suomalainen olympiavoittaja kotikulmilla, se on
jota ei voi jättää käyttämättä, ja 8000 silmäparia on tullut seuraamaan nimenomaan Soinisen hyppyä, ja näin lähtee olympiavoittajamme liikkeelle. Hyppyrin nokalta tulee rohkeassa etunojassa, vie hyppyä eteenpäin ja tulee sinne 120 metrin tuntumaan, mutta ei kyllä missään tapauksessa päälle. Sanoisin, että mieluummin metri pari alle 120 metrin, joten 10 joukkoon on mahdollisuuksia Janilla, mutta ei tuonne 5 parhaan joukkoonkaan pysty menemään. Menee 7. hyppäämällä tasan 120 metriä. Ja näin edelleen paras suomalainen on 5. sijallaan nuori Matti Hautamäki, kun 2 parasta ässäämme, Soininen ja Ahonen, enemmän tai vähemmän, molemmat epäonnistuvat, Ahonen enemmän ja Soininen vähemmän. Ja sitten jäljellä vielä tässä kilpailussa 5 hyppääjää: Peterka, Wiedhölzel, Harada, Tooma ja Funaki, ennen kuin ensimmäinen kierros on päätöksessään. Primoz Peterka, joka on tehnyt kyllä kohtuu hyvän kauden tänä vuonna, ei siitä pääse mihinkään ja on koko ajan kohonnut parempaan ja parempaan kuntoon kevään edetessä. Tekee nyt hyvän hypyn olympiakisoissa. Hän ei saavuttanut ensimmäistä arvokisamitalia, mutta oli kuitenkin koko ajan mitalin tuntumassa molemmissa kilpailuissa. 5. ja 6. sija kertovat siitä, ja nyt 127 metriä pistää tässä vaiheessa Peterka tuloslistoilla kakkospaikalle Kasain jälkeen. Kasai, Peterka, Ottesen, Saito, Loitzel ja parhaana suomalaisena 6. sijalla Puijon nuori Matti Hautamäki. Ja sitten tällä kaudella jo 3 osakilpailuvoittoon pystynyt Andreas Wiedhölzel, joka ainoana hyppääjänä tällä kaudella on kaikissa maailmancupin osakilpailuissa ollut pisteillä. Ja tuo tasaisuus on nostanut Wiedhölzelin sitten jo 4. sijalle maailmancupin pisteissä ennen tätä kilpailua. Ja näin Mika Kojokosken valmentama itävaltalainen tulee hyvässä asennossa ja tulee pitkälle, tekee Telemark-alastulon. Ja näin tuonne kärkikolmikkoon saadaan nyt sitten Wiedhölzelistä uusi mies ilman muuta. Sanoisin, että 124 5 metrin tuntumassa tuo hyppy on vieläkin pidempi. Ja näin Wiedhölzel menee Kasain jälkeen kakkoseksi. Kasai, Wiedhölzel, Peterka, Ottesen, Saito, Loitzel, Hautamäki, siinä 7 kärki. Ja Andreas Wiedhölzel tällä kaudella kyllä noussut ehdottomasti mäkihyppyeliittiin. Mika Kojokoski on tehnyt hyvää työtä ja näin Wiedhölzel on noussut tällä kaudella mahtavaan kuntoon. 2 olympiapronssia kirkkaimpana saavutuksenaan, kun sitten Masahiko Harada, maailmanmestari ja olympiavoittajan joukkuekilpailusta, tulee korkealta ja nyt mennään hirvittävän pitkälle ja Harada pystyy seisomaan tuon hyppynsä. Siinä syntyy uusi mäkiennätys ja Harada vetää kyllä niin pitkälle, että vaikka tekee täydellisen totaalisen tasajalka-alastulon, ottaa tässä johdon kilpailussa haltuunsa. Hurjan hieno hyppy. Tässä näette, näin lähtee Harada. Loistava ajoitus hyppyrin pöydältä, 135,5 metriä ja Masahiko Harada. Olympiavoittaja vuosilta 93-97, olympiakultaa joukkuekilpailussa Naganosta 98, ottaa nyt sitten ylivoimaisen johtopaikan tässä kilpailussa, tekee uuden Puijon mäkiennätyksen ja siinä on sitten melkoinen haaste myöskin 2 viimeiselle hyppäjälle tässä kilpailussa, Dieter Toomalle ja Kazuyoshi Funakille. Dieter Tooma maailmancupissa kakkosena, ei kuitenkaan saavuttanut henkilökohtaista mitallia Naganosta, joka varmasti miehen tähtäimessä oli. Jonkin verran balsamia varmasti tuli sitten Toomalle tuosta joukkuekilpailun hopeasta, jonka hän saavutti Saksan riveissä. Mutta nyt tulee sitten lisää pettymyksiä Dieterille, 114,5 metriä 25. Se selvittää tiensä toiselle kierrokselle, mutta vire ei ole enää samanlainen kuin kauden alkuvaiheessa, jolloin Tooma pystyi myöskin ensimmäisessä osakilpailussa maailmancupin osakisavoittoon. Ja nyt sitten kilpailun viimeisenä miehenä tämän kauden ehdottomasti paras mäkihyppääjä maailmassa, Kazuyoshi Funaki. Ja näin lähtee sitten Funaki ilmaan. Tulee sieltä hyvässä asennossa, mutta ei tule kyllä jättiläis pitkälle.
115 metrin tuntumaan ja näin Funaki on poissa kärkikamppailusta. Takaa puhaltava kova tuuli ja nämä olosuhteet eivät ole kyllä varmasti Funakille parhaat mahdolliset hänen tekniikalleen. 111 metriä 30. Ja näin Funaki pääsee viimeisenä miehenä mukaan toiselle kierrokselle. Siinä oli nyt maailmancupin johtajalle käydä kehnosti, mutta pääsee nyt sitten toiselle kierrokselle parantelemaan asemiaan ja aloittaa näin sitten tuon toisen hyppykierroksen. Niin, Funaki todellakaan ei ole parhaimmillaan näissä olosuhteissa, jossa tuuli puhaltaa vahvasti takaa. Hänen hyppytekniikkansa on sellainen, että se ikään kuin tarvitsee tuota tuulta puhaltamaan vastaan, jotta hän voi käyttää tuota aggressiivista ponnistustekniikkaansa parhaalla mahdollisella tavalla hyödyksi. Joten siinä mielessä mikään suuri yllätys ei ole se, että Funaki ei tänään aivan kärjessä ole. Toki varmasti veronsa on myöskin vaatinut tietyt juhlamuodollisuudet, jotka olympiavoittaja on joutunut läpikäymään ennen takaisin Eurooppaan siirtymistään kotimaassaan Japanissa. Tässä näette kunniataulukkoa kärjen osalta ja ensimmäisen kierroksen jälkeen kilpailun kärjessä on siis kaksi japanilaista. Masahiko Harada uudella mäkiennätyshypyllään 135,5 metriä, Noriaki Kasai kakkosena, Widhölzl kolmantena, Peterka neljäntenä, Otteseen viidentenä, paras suomalainen Matti Hautamäki seitsemäntenä, sitten Jani Soininen 10. sijalla, Juho Forsman 15, Lauri Hakola 16, Ari-Pekka Nikkola 21. jaetulla sijalla Janne Ahosen kanssa, Jussi Hautamäki 24. Kimmo Savolainen 29. ja Kazuyoshi Funaki tulee siis hetken kuluttua aloittamaan toisen hyppykierroksen 30. paikalta. Siinä lyhyesti kerrattuna nuo tilanteet, jotka myöskin olette nähneet rullaavana kuvaruuduissanne tämän ensimmäisen kierroksen osalta. Japanilaisten panos jälleen kova. Andreas Widhölzl hyvin tuossa kärjen tuntumassa, niin kuin on ollut nyt oikeastaan. Sanotaan nyt lähes koko kauden. Peterka uhkuu nousukuntoa, samoin Lasse Otteseen. Ja suomalaisista voi antaa ilman muuta puhtaat paperit Matti Hautamäelle, Nuorukaiselle, samoin kuin myöskin Juho Forsmanille ja Lauri Hakolalle, jotka hyppäsivät hyvin ja ovat 16 parhaan joukossa ensimmäisen kierroksen jälkeen. Sen sijaan Janne Ahosen vaikeudet jatkuvat. Ari-Pekka Nikkola säilyttää tuota tasoaan, mutta ei pääse siitä nyt sitten tuollaisiin huippusuorituksiin ja tunkeutumaan tuonne 10 parhaan joukkoon. Ja Jani Soinisella varmasti koko ajan tilanne helpottuu tuon olympiavoiton tuoman huuman jälkeen. Hän on kohtuullisen mukavasti myöskin kilpailussa 10. paikalla. Ja tässä näette sitten Toni Nieminen tänään 48. eikä selvitä tietä toiselle hyppykierrokselle. Me jatkamme aivan pienen hetken kuluttua, palaamme tänne Puijon maisemiin toiselle hyppykierrokselle kauden 20. maailmancupin osakilpailuun. Näin alkaa kaikki olla valmista toiselle hyppykierrokselle tässä Kuopion upouudessa K120 metrin suurmäessä, joka on kyllä osoittautunut hyväksi mäeksi jo tämän ensimmäisen kilpailunsa aikana. Vaikka olosuhteet ovat olleet koko päivän vaikeat, lunta on tupruttanut ja tuuli on ollut navakkaa. Siitä huolimatta mäki on sen verran suojaiseen paikkaan rakennettu, että kilpailun hyppääminen on mahdollista. Ja näin tässä mäessä on päästy sitten tätä maailmancupin osakilpailua viemään läpi suhteellisen hyvissä olosuhteissa. Ja toivotaan nyt sitten, että tuo lumimyrsky ei tästä pahene tämän toisen kierroksen aikana niin, että koko kilpailu pystytään viemään suunnitelmien mukaisesti läpi. Ensimmäisen kierroksen jälkeen japanilaisilla siis, kuten mainittua, kaksoisjohto. Masahiko Harada ykkösenä, Noriaki Kasai kakkosena. Itävallan Andreas Widhölzl on sitten 3. paikalla. Japanilaisittain mennään siis tätäkin osakilpailua niin kuin on oikeastaan koko kausi kuljettu. Kaiken kaikkiaan 3 kertaa tällä kaudellahan japanilaiset ovat jo pystyneet kolmoisvoittoon. Ja se totta kai kertoo karua kieltää siitä, että japanilaiset ovat tällä hetkellä
maailman parhaita mäkimiehiä. Ja kun tuohon saldoon sitten lisätään vielä joukkuekilpailun ykköspaikka Naganossa, niin asia tämän kauden osalta on sillä saletti. Kuten näette, tuota uutta lunta on tullut melkoisen sankka kerros viimeisten minuuttien aikana taivaalta, ja nyt sitten mäenkunnostajat tekevät parhaansa tampatakseen tuon uuden sataneen lumen kiinni alastulon rinteeseen, jotta tämä toinenkin hyppykierros voitaisiin viedä hyvissä ja turvallisissa olosuhteissa lävitse. Yleisö on Pujon monttuun myöskin kertynyt mukavasti sääolosuhteista huolimatta tuonne 8 ja 10 000 väliin. Järjestäjät ilmoittavat yleisömäärän, ja se on kyllä helppo uskoa näitä kuvia katsellessa. Pujo on vakiinnuttanut paikkansa maailmancupin yhtenä osakilpailupaikkakuntana, ja hyvä niin. Täällä on järjestetty melkoisen hyviä kilpailuja viimeisten vuosien aikana, ja nyt kun tämä uusi Uljas Suurmäki myöskin tämän kilpailun kautta on vihitty käyttöön, varmaa on, että jatkossakin maailman parhaat mäkimiehet matkustavat pohjoismaisella kiertueellaan Savoon, ja sieltä sitten Salpausselän kisojen kautta Holmenkollenille ja niin edelleen, kunnes sitten kausi päätetään, niin kuin tänäkin vuonna, jälleen Planitsan osakilpailuun ja maailmancupin finaaliin. Nyt on Kazuyoshi Funakikin valmiina sitten hyppytornissa toisen kierroksen suoritukseensa ensimmäisellä 3.1, 111 metriä hänen hyppynsä pituudeksi. Ykkösinä mies on tällä kaudella tottunut hivenen muuallakin kuin pituudessaan. Ottanut eniten maailmancupin osakilpailuvoittoja tällä kaudella 4 kappaletta, ja nyt tulee sitten Funaki, mutta ei tällä toisellakaan hypyllä tule aivan niin hyvin kuin häneltä on osattu odottaa tämän kauden kilpailuissa. Täsmälleen 111 metriä tällä toisellakin kierroksella, joten 6.1 kaiken kaikkiaan miehelle nyt sitten pituuksissa tässä kilpailussa kasaantuu, ottaa kärkipaikan hypättyään ensimmäisenä toisella kierroksella, mutta ei kyllä tule nousemaan tässä kisassa nyt kovin korkealle. Kyllä nämä olosuhteet ja tuo navakka takatuuli taisivat tänään olla myrkkyä Funakille, ja näin hänen hyppynsä eivät onnistuneet sitten parhaalla mahdollisella tavalla. Näin näyttää päävalmentaja Hannu Lepistö sieltä merkin Kimmo Savolaiselle. Puijolainen voittaja parin kauden takaa nimenomaan täältä Puijon maailmancupin osakilpailusta jää tässä toisessa hypyssä nyt sitten vielä 5-6 metriä Funakin pituudesta. Ja näin Savolaisen tilanne ei tällä toisella kierroksella parane, jää 102 metriin peräti. 5x18 pistettä arvostelutuomareilta, ja tässä vaiheessa kisan kakkoseksi. Suomalaisen arvostelutuomarina tässä kilpailussa toimii Asko Aalto, Lahden hiihtoseuran hyppääjiä 70-luvulta, ja on toiminut nyt sitten viimeisinä vuosina erilaisissa tehtävissä niin Salpausselän kisoissa kuin Lahden hiihtoseurassa yleensäkin, ja nyt sitten Asko ensimmäisissä kansainvälisissä tuomaritehtävissään on näinä maailmancup-ympyröissä täällä Puijolla, ja hyvin mies on selviytynyt tehtävästään, ei mitään moitteen sijaa. Slovenian Lang epäonnistuu myöskin tällä toisella hypyllään. Useinhan näille nuorille hyppäjille tämä toinen hyppykierros on paljon vaikeampi kuin ensimmäinen. Ensimmäisellä painetta ei heille ole sijoituksen suhteen niin paljon, pystyvät tekemään vapautuneesti hyvän hypyn, mutta sitten toisella kierroksella usein tulee tuota yliyrittämistä hyppyrin pöydälle, ja näin ollen sitten hypyt jäävät lyhyiksi. Sen sijaan Hans-Jörg Jekle on jo sen verran kokeneen kaliberin kilpailija, hyvä kilpailija, että pystyy tällä toisella kierroksella nyt sitten kiristämään omaa hyppytahtiaan siinä mielessä, että parantaa pituutta 4 metrillä ja menee nyt sitten kisan kärkeen. Ja Jekle on nyt sitten tässä kilpailussa ykkösmiehenä, hyppäjänä, jonka pisteisiin tässä nyt sitten muut tähyävät.
Dieter Tooma aloitti kauden erinomaisen hyvin, on sitten kauden vanhetessa hivenen hiipunut. Edelleen maailmancupissa kakkosena, tarvitsee kuitenkin nyt koko ajan lisäpisteitä säilyttääkseen tuon asemansa, ja näin Tooma lähtee tavoittelemaan tuota 120 metrin valoviivaa ja tuleekin sinne lähelle. Ei taida aivan 120 metriin yltää, mutta suhteellisen lähelle tuota rajapyykkiä Tooma tulee. 119,5 metriä ja ohittamaan miehensä Jäglen ja ottaa tässä vaiheessa kilpailun kärkipaikan. Näin saksalaisilla kaksoisjohto, Tooma ykkösenä, Jägle kakkosena. Ja 17,5-18,5 arvostavat Dieter Tooman hypyn arvostelutuomarit. Ja minun mielestäni Asko Aalto, tuo ensimmäisenä tuomarina pisteitä antava kaveri, oli kyllä tuolla 17 puolella enemmän kuin oikeassa Tooman hypystä. Tähän ei aina aivan sakoteta minun mielestäni niin paljon kuin tuosta tasajalka-alostelusta voisi sakottaa, mutta tällä kertaa tuomarit olivat hyvin ajan tasalla ja ottivat sitten Toomalta vähennyspisteet tuosta hypystä. Vronik, slovenialainen, ei hänkään onnistu tällä toisella kierroksella aivan parhaalla mahdollisella tavalla, vain 104,5 metriä, ja näin hänenkin tiensä vie tulosluettelossa ensimmäisen kierroksen sijoituksen osalta alaspäin lopputuloksissa mitä suurimmalla todennäköisyydellä. Jussi Hautamäki on nyt vuorossa ja liuvussa, kuopiolainen. Puijolainen, siitä lähtee hänen hyppynsä liikkeelle ja tulee kohtuullisen hyvin. Sinne 118 metrin tuntumaan. – 117 metriä tarkalleen Tooman ja Jäglen jälkeen. Tässä vaiheessa Hautamäki menee kolmannelle paikalle, kun 7 kilpailijaa on hypännyt toisen kierroksen suorituksensa ja 23 hyppääjää jäljellä. Me pidämme pienen tauon, palaamme hetken kuluttua takaisin Puijolle. Janne Ahonen valmistautuu, keskittyy toiseen hyppyynsä tässä kilpailussa ja nyt toivotaan sitten Jannelle hyvää hyppyä tälle toiselle kierrokselle. Jannelle, jolla on ollut paljon epäonneakin viime aikoina mukana, ja nyt tulee hyvä hyppy. Se on yli 120 metriä ensimmäisen kerran tällä toisella hyppykierroksella, ja Ahonen ottaa nyt ylivoimaisesti johtopaikan haltuunsa, joka myöskin tuolla valmentajalavalla todetaan. 121,5 metriä ja Ahonen ottaa johtopaikan tässä vaiheessa. Ahonen, Tooma, Jägle, Hautamäki siinä kilpailun kärki juuri nyt, kun seuraavaksi sitten Janne Ahosen jälkeen hyppyvuoroon tulee Ari-Pekka Nikkola 9. miehenä tällä toisella hyppykierroksella. Ja Nikkola oli tasapisteissä Ahosen kanssa ensimmäisen kierroksen jälkeen, joten AP:nkin pitäisi tässä nyt sitten tuonne 120 metrin päälle pystyä hyppynsä viemään, jotta kärkipaikka vaihtuisi Ahoselta Nikkolalle, ja sinnehän Puijolainen pyrkii, mutta ei pysty niin hyvään suoritukseen tässä. Ja näin Nikkola joutuu sitten toteamaan, että tänäänkään ei aivan parhaalla mahdollisella tavalla nuo suoritukset onnistuneet. Vain 110,5 metriä ja nyt sitten 5. sijalle AP omassa kotimäessä käytävässä maailmancup-kilpailussa, kun vielä parisenkymmentä hyppääjää on tällä toisella kierroksella jäljellä. Ja sinne 120 metriin tulee nyt sitten Martin Schmidt, nuori saksalainen. Mutta sanoisin, että ei ota kyllä Ahoselta johtopaikkaa, mutta voi mennä tuohon maanmiestensä edelleen, eli Tooman ja Jäglen, ja näin myöskin tapahtuu. Ahonen, Schmidt, Tooma, Jägle ja sitten Hautamäki ja Nikkola
siinä tällä hetkellä 6 kärkimiestä. Smith, joka on tällä kaudella tehnyt hyviä suorituksia ja miehestä varmasti kuullaan myöskin ensi kauden kesäturneella ja maailmancupissa lisää. Bruno Reuteler 21. kierroksen jälkeen. Ja minun mielestäni tämä sveitsiläinen on tällä hetkellä hyvässä nousukunnossa, joten häntä kannattaa kyllä seurata tarkasti. Ja Reuteler tulee nyt hyvin. Tulee hyvin ja tekee pitkän hypyn. Hän aloitti erinomaiset hyppynsä jo joukkuekilpailussa Naganossa ja sen jälkeen on aina väläytellyt ja oli mukavasti jo maailmancupin pisteellä molemmissa Vikersundin osakilpailussa ja tekee nyt 124 metrin hyppyn ja sysää Ahosen kärkipaikalta tässä vaiheessa, joten Reuteler vahvistaa asemiaan ehdottomasti tällä toisella hyppykierroksella. Ja sveitsiläinen on noussut tällä kaudella kyllä ohi Silvana Freiholtzin Sveitsin ykköshyppääjäksi ehdottomasti. Ja Josef Samekilla, sveitsiläisten päävalmentajalla, on varmasti vielä tämän kevään aikana paljon ilonaiheita Bruno Reutelerin hypyistä. Reinhard Schwarzenberger tulee sitten seuraavana hyppyvuoroon ja Schwarzenberger oli 90 edellä Reuteleria ensimmäisen kierroksen jälkeen, joten reilusti yli 120 olisi pitänyt Schwarzenbergerin hypyn kantaa, jotta hän olisi tuonne kärkeen Reutelerin Ahosen kanssa kiilannut. Näin ei tapahdu ja Schwarzenberger tässä vaiheessa 8. sijalle. Schwarzenbergerin jälkeen tulee sitten hyppyvuoroon norjalaisista Frode Hore. Ja Hore 2 pistettä edellä johtavaa Reuteleria ensimmäisen kierroksen jälkeen. Sen verran on siis hänen etunsa kilpailun kärjessä olevaan hyppääjään nähden. Ja se tarkoittaa sitä, että tuollainen 123 metriä ja Telemar Kalastulo vie Frode Horen kilpailun kärkeen. Näin Hore, ja siinä lyövät heti tuossa ponnistuksen alkuvaiheessa tai ponnistuksen jälkeen välittömästi ilmalennon alkuvaiheessa sukset voimakkaasti. Se jarruttaa Horen menoa alkumetreillä ja näin vain 108 metriin hyppy. Ja tuo voimakas suksien liike tietysti kertoo myöskin sitä, että ponnistuksen ajoitus ei ole kohdallaan ja näin Frode Hore putoaa nyt sitten kisan kärjestä melkoisen kauas eikä pysty parantelemaan tällä toisella kierroksella juurikaan omaa asemaansa. Roberto Cecon 17 ensimmäisen kierroksen jälkeen 118 metriä italialaiselle ja nyt katsotaan sitten mitä tällä toisella kierroksella Cecon pystyy tekemään. Tulee tuossa vanhassa mallikkaassa asennossaan, mutta tehoa tuolta hyppyripöydältä on tällä kaudella puuttunut. Ja tämä hyppy, paljonko sille annetaan mittaa 116,5 metriä. Kolmanneksi menee Cecon, joten sijoitus tänään 20 parhaan joukkoon ja se on yksi hänen parhaistaan koko kaudella, joka kuten tuossa ensimmäisen kierroksen osalta sanottuna on ollut vaikea Ceconille. Reuteler, Ahonen, Cecon, Schmidt, Tooma siinä 5. kärki, kun sitten nuori Lauri Hakola tulee vuoroon 16. Ja nuorukaisille usein tämä toinen hyppy on vaikeampi kuin ensimmäinen. Toivotaan, että Hakola tuon vanhan myytin osoittaa vääräksi, mutta ei. Kyllä se vain usein on, että kun ensimmäisiä kertoja hyviä hyppyjä näissä maailmancup-yhteyksissä nuorille miehille tulee, niin toinen kierros on se vaikea. Ensimmäisellä saattaa tulla hyvinkin hyviä hyppyjä, kuten tuostakin statistiikasta näette, 118,5 metriä ensimmäisellä, 103,5 metriä toisella. Ja saman verran oli pohjalla myöskin Juho Forsmanilla. Toivotaan, että hänelle tulisi nyt sitten parempi hyppy kuin Hakolalle. Forsman on huomattavasti
vanhempi kilpailija ja ollut jo maailmancupissa useaan otteeseen kotimaan ympyröissä mukana, joten hänellä on siinä mielessä enemmän kokemustakin, mutta vaikeuksia on hänelläkin toisessa hypyssä. On se varmasti pidempi kuin Hakolan hyppy, mutta ei niin hyvä missään tapauksessa kuin ensimmäinen 118,5 metrin hyppy. No itse asiassa se on vielä hivenen lyhyempi kuin mitä oli Hakolalla. Ja 13 sija Juho Forsmanille tässä vaiheessa, joten hänkin putoaa tuosta hyvästä 15 sijan sijoituksesta ensimmäisen kierroksen jälkeen melkoisesti lopputuloksissa. Viiden kärjenä näette kuvaruudussa, kun Stefan Horngacher 14 mies ensimmäisen kierroksen jälkeen tulee vuoroon. Ja 120 metriä eli tuonne valoviivalle Horngacher, jos hyppynsä suuntaan. Hän siirtyy kilpailun kärkeen ja juuri siellä punaista pöllähtää. Joten aivan 120 metrin tuntumaan mies hyppää tämän hyppynsä. Ja hänen etunsa oli 4,7 pistettä Reuteleriin ja tämä hyppy on nyt sitten kaiken kaikkiaan 123 metriä ja Horngacher ottaa johtopaikan Reutelerilta. Ja näin Ahonen tällä hetkellä kilpailussa kolmantena ja toiseksi parhaana suomalaisena Jussi Hautamäki tässä vaiheessa kilpailun 6. AP Nikkola 7. Stefan Horngacher, jolla myöskin menossa parassa maailmankautensa, johtaa kilpailua, kun sitten Takanobu Okabe tulee vuoroon. 13 ensimmäisen kierroksen jälkeen Okabe, joka voitti Vikersundissa ja on erinomaisessa kevätvireessä. Kuinka onnistuu nyt sitten toinen hyppy Puijolla. Sieltä mies tulee, vie ahnaasti hyppyä eteenpäin ja tulee yli 120 metrin, joten saattaa ottaa tässä jopa johtopaikan Horngacherilta. – 123 metriä ja menee kärkeen. Okabe ottaa nyt johtopaikan Horngacherilta. Ahonen tässä vaiheessa neljäntenä, kun sitten seuraavaksi vuoroon Nicolas Dessum, ranskalainen, jolla myöskin on aina silloin tällöin ollut vaikeuksia saada kahta hyvää hyppyä yhteen kilpailuun mukaan. Katsotaan miten tänään. Toisaalta muistetaan se, että Dessum on pystynyt maailmancupissa voittamaan ja olemaan 3 parhaan joukossa. Eli kapasiteettia tällä urheilulukiolaisella vuoden 1992 olympiamaisemista Courchevelista kyllä on. Nyt hyppy menee sitten totaalisesti pilalle. Samantapainen hyppyriltä ulostulo kuin konsanaan Sven Hannavaltilta. Ja onneksi Dessum on sen verran kokenut, taitava kilpailija, että ei tuossa nyt hätäänny sen pahemmin ja näin mies selviää ehjin nahoin. Siinä tulee tuo hyppy ja sen jälkeen tulee vaikeuksia. Hän kallistuu vahvasti tuonne oikealle puolelleen ja pysyy kuin pysyykin hypyn pystyssä, vaikka se näyttikin erittäin pahalta ja vaarallisen oloiselta tuo hyppy yhdessä vaiheessa, mutta onneksi Dessum selviää ehjin nahoin ja sijoittunee nyt sitten tässä kilpailussa 30. kun Ruar Jökelsöi tulee hyppyvuoroon. Ja Jökelsöi sinne 115 metrin tuntumaan, joten ei kyllä tässä hätyyttele aivan kärkeä. Jökelsöi toiseksi parhaana norjalaisista ensimmäisen kierroksen jälkeen. Lasse Ottesen oli Norjan ykkösmies ja oli ensimmäisen kierroksen jälkeen 5. Ja Jökelsöi ei nyt sitten aivan tuohon kärkitohinoihin tässä vaiheessa pysty tunkeutumaan. Kun 10. ensimmäisen kierroksen jälkeen ollut olympiavoittajamme Jani Soininen tulee hyppyvuoroon. 2 maailmancupin voittoa tällä kaudella ja sitten tietysti tuo olympiavoitto kaiken kruununa ja hopea varmuutena ja vakuutena siitä, että Soininen tällä hetkellä on yksi maailman parhaita mäkimiehiä. Pöllyttelee lunta siellä 120 metrin tuntumassa, mutta eipä taida olla tämä hyppy niin pitkä, että Soininen johtopaikkaa tässä vaiheessa haltuunsa pystyisi nappaamaan. Pienoinen terävyys Janin otteesta tällä hetkellä puuttuu, mikä on tietysti aivan ymmärrettävää kaiken tuon olympiasähinän ja hulinan jälkeen.
neljänneksi 119,5 metrin hypyllä menee Soininen juuri ennen kämppäkaveriaan Janne Ahosta, joten nuo toverrukset nyt sitten sijoilla 4 ja 5. Okabe johtaa, Horngacher, Reuteler, siinä kolmen kärki, sitten Soininen, Ahonen, Tsekon, Schmidt, Tooma, Jekle, Hautamäki. Siinä järjestystä, kun Martin Höllvaart tulee hyppyvuoroon. Olympiapronssia joukkuekilpailusta Naganosta ja Höllvaartin hyppy jää alle 120 metrin, eli kärjen järjestystä Höllvaart ei 5 parhaan osalta pysty tässä nyt sotkemaan. 116 metriä ja menee viidenneksi ennen Janne Ahosta Höllvaart. Me pidämme nyt pienen tauon, palaamme hetken kuluttua takaisin Puijolle. Volkan Loitzel 7. ensimmäisen kierroksen jälkeen keskittyy, lähtee hetken kuluttua hakemaan johtopaikkaa tästä kilpailusta. Okabe johtaa, Horngacher, Reuteler, Soininen, Höllvaart 5 kärki, Ahonen 6. ja nuori itävaltalainen Loitzel ilmaan hivenen vaikeuksia alkulennossa, eikä tule huippupituutta hänelle. Ja näin putoaa ensimmäisen kierroksen hyvästä sijoituksestaan jonkin verran lopputuloksiin Loitzel 9. Ja näin Loitzel sijoittuu tänään 20 joukkoon tuon 15 sijaan tuntumaan, kun sitten viimeinen suomalaisista hyppytornissa Matti Hautamäki, nuorukainen, jolla nyt mahdollisuudet ottaa uransa paras maailmancupin sijoitus. Näin Hautamäki lähtee liikkeelle, lentää sieltä yleisön kannustaessa ja tulee, mutta ei niin pitkälle, että olisi tämän kilpailun paras suomalainen lopputuloksissa. Hyppy jää 100 10 metriin ja näin 10. Hautamäki tässä vaiheessa. Kohtuullisen hyvä kilpailu häneltä, mutta kuten mainittua jälleen nuorelle miehelle tämä toinen hyppy huomattavasti vaikeampi kuin ensimmäinen. Ja näin muutaman sijan joutuu Hautamäki antamaan ensimmäisen kierroksen sijoituksestaan periksi lopputuloksissa, kun sitten Hiro ja Saito tulee vuoroon. Saito, joka on mies, jolle voittaminen on usein ollut vaikeaa. Sen sijaan 3 parhaan joukkoon sijoituksia uralla on vaikka kuinka paljon. Sieltä tulee Saito ja tulee pitkälle. Olisiko tänään Hiro ja Saiton voittopäivä? Mene ja tiedä. Saiton kaiken järjen mukaan pitäisi tällä hypyllä kyllä siirtyä kisan kärkeen. No enpä tiedä, 123 metriä riittää johtopaikkaan. Saito, Okabe, jälleen japanilaisilla kaksoisjohto. Ja vielä on nousevan auringon miehiä 2 jäljellä, eli Kasai ja Harada ensimmäisen kierroksen jälkeen 2 parasta, joten japanilaisten panos tänäänkin erittäin vahva ja hyvä, vaikka heidän tämän kauden ykköskorttinsa Funaki epäonnistuikin. Silti miehiä riittää kilpailun kärkeen ja osoittamaan laveaa, laajaa, ylivertaista mäkihypyn tasoa juuri tällä hetkellä. Lasse Otteseen kiinni tämän kauden parhaassa maailmancup-sijoituksessaan lentomäkien ulkopuolella. Onnistuuko toisellaan Otteseen? Tulee hyvin ja tulee sinne 120 ja on tänään 10 parhaan joukossa. On iloinen, tuulettelee. Tämä taitaa olla Otteseenin ja onkin Otteseenin paras sijoitus normaali- tai suurmäkikilpailuissa tällä maailmancup-kaudella ja menee tässä vaiheessa kakkoseksi, rikkoo tuon japanilaisten kärkitiimin Saito, Okabe ja näin Otteseen kakkospaikalla ja ottaa tänään hienon hyvän sijoituksen, vähintäänkin 6 on Otteseen kilpailussa, kun 4 hyppääjää enää jäljellä. Primoz Peterka seuraavaksi vuoroon on slovenialainen ja hänellä pohjalla 127 metrin hyppy. Ja oli
yli 4 pistettä edellä Saitoa ensimmäisen kierroksen jälkeen, joten 121 metriä takaa Peterkalle johtopaikan tässä vaiheessa. Ja sanoisin, että Peterka ottaa nyt johtopaikan haltuunsa tällä suorituksella. ...124,5 metriä ja Peterka ottaa varmoin ottein johtopaikan haltuunsa. Tässä näette, ponnistus ajoittuu suhteellisen mukavasti tuota yppäripöytää vasten. Ja sen jälkeen tuo hänen leveä V-asentonsa, joka kerää kaiken vastaisen ilmavirran tuosta alastulorinteen pinnasta, kiidättää hänet lähes 125 metriin ja johtopaikalle. Peterka, Saito, Ottesen, Okabe, Horngacher 5, Soininen 7, Ahonen 9, kun Andreas Wiedhölzl tulee hyppyvuoroon. Yksi tämän kauden parhaita hyppääjiä tulee hyvännäköisessä asennossa ja tulee pitkälle, mutta riittääkö tuo hyppy nyt sitten Peterkalle? Parempi alastulo ehdottomasti minun silmääni on tuo Wiedhölzlin alastulo, 124,5 metriä ja riittää johtoon. Wiedhölzl ottaa Peterkalta johdon ja näin Wiedhölzl, kun 2 japanilaishyppääjää jäljellä, johtaa kilpailua ja näin Mika Kojonkosken paluu itävaltalaisen väreissä Puijolle on sujunut mallikkaasti Andreas Wiedhölzlin ansiosta ja myöskin Stefan Horngacher säestää, samoin kuin Martin Höllvart hyvin olemalla 10 parhaan joukossa tuota itävaltalaisten vahvaa panosta, kun sitten 2 japanilaista jäljellä. Noriaki Kasai, vuoden 1992 lentomäenä maailmanmestari, lähtee liikkeelle, tulee tuossa tyypillisessä japanilaisessa rohkeassa etunojassa, mutta ei tule kyllä nyt riittävän pitkälle, joten Kasai ei ota Wiedhölzliltä tässä johtopaikkaa, eikä käsitykseni mukaan kyllä ota Peterkalta kakkospaikkaakaan, ei. Hänellä on vaikeuksia nyt jopa tuonne 5 joukkoon mahtumisessa, menee 4. ennen Ottesenia, joten Wiedhölzl, Peterka, Saito, Kasai, Ottesen 5, Okabe 6, Horngacher 7, Reuteler 8, Soininen 9, Höllvart 10, Ahonen 11, kun tämä kilpailu ratkaistaan. Masahiko Harada, jolla oli Andreas Wiedhölzlin etua tuollaiset 7 pistettä ensimmäisen kierroksen jälkeen, joten 122 metriä riittää Haradalle kilpailun voittoon. Masahiko Harada tulee sieltä, vaikeuksia alkuilman lennossa, hivenen rauhaton on hänen lentonsa, eikä tule niin pitkälle, joten Andreas Wiedhölzl ottaa tässä voiton, ottaa kauden 4. ykköspaikkansa maailmancupissa, kun Haradan hyppy jää 114 metriin ja näin Harada 242,6 pistettä on 4. Wiedhölzl tänään 1, Peterka 2, Saito paras japanilainen 3, sitten Harada 4, Kasai 5, Ottesen 6, Okabe 7, Horngacher 8, Reuteler 9 ja Jani Soininen kilpailun 10. paras suomalainen. Siinä lyhyesti tämän kisan palkintojärjestys ja näin siellä sitten Andreas Wiedhölzl ottaa voittajana onnitteluja vastaan. Wiedhölzl, joka tällä kaudella on siis ainoana hyppääjänä ollut kaikissa maailmancupin kisoissa maailmancupin pisteillä. Se osoittaa erittäin hyvää hyppyvirettä koko kauden osalta ja Wiedhölzl nousee nyt sitten tämän menestyksensä myötä maailmancupin kokonaispisteissä 2. Kazuyoshi Funakin jälkeen. Harada putoaa 3, Tuoma 4, Peterka on 5. sijalla ja Jani Soininen 6. parhaana suomalaisena, Janne Ahonen 8. sijalla ja suomalaisista poimitaan sitten Kimmo Savolainen 20. Ari-Pekka Nikkola 22. ja Mika Laitinen, joka ei kotimäessään selviytynyt karsinnasta 50 joukkoon ja tähän varsinaiseen kilpailuun on 24. Näin Wiedhölzl, jolle maailmancupin voitto on koko uralla 5, eli vain 1 ennen tätä kautta oli hänellä tilillään voittoja, mutta tämä kausi on nostanut Wiedhölzlin
ehdottomasti maailman mäkihyppy eliittiin. Sanoisin, että tällä kaudella 4 parasta miestä maailmassa ovat olleet Funaki, Wiedhölzl, Soininen ja Harada. Ei kenties aivan tuossa järjestyksessä, mutta nämä miehet ovat olleet kautta linjan erittäin hyvässä kunnossa, vireessä ja ovat olleet mielestäni tämän kauden johtohahmoja tämän vuoden osalta, ja ehkäpä tuollaisena lupaavimpana tulokkaana voisi myöskin esiin nostaa Saksan Sven Hannawaldin, joka on ollut kyllä joulun jälkeisissä kilpailuissa erittäin hyvä, vaikka epäonnistuikin tänään pahoin osittain ja myöskin olosuhteiden uhrina. Tässä näette tämän kilpailun tuloslistaa, ja suomalaisista poimitaan nyt vaikkapa Kimmo Savolainen 28. tässä kilpailussa. Näin on 20 maailmancupin osakilpailua saatu tältä kaudelta pakettiin Eurosport-urheilukanavalla. Ja viikon vaihteessa sitten perinteikkäät Salpausselän kisat Lahdessa. Jos ette pääse paikan päälle seuraamaan suomalaisten olympiavoittajien Mika Myllylän ja Jani Soinisen edesottamuksia, tulkaa seuraamaan Eurosport-urheilukanavalta lähetyksiä Salpausselän kisoista viikonvaihteena lauantain, sunnuntain ja maanantain aikana. Tarjoamme teille koostelähetyksenä kaikki Salpausselän kisojen tärkeimmät ja mielenkiintoisimmat tapahtumat, joten liittykää jälleen viikonvaihteessa maailmancupin pohjoismaisten lajien pariin Eurosport-urheilukanavalle, kun tässä saamme sitten nautiskella vielä Andreas Wiedhölzlin voittohyppyä toisella kierroksella. Andreas Wiedhölzl tänään Puijon 1, Peterka Slovenia 2 ja Hiroja Saito Japani kisan 3. Paras suomalainen Jani Soininen 10, Janne Ahonen tänään 12, Matti Hautamäki 16, Jussi Hautamäki 20, Ari-Pekka Nikkola 21, Lauri Hakola 25, Juho Forsman 26 ja Kimmo Savolainen 28. Siinä suomalaiset, jotka saivat tänään maailmancupin pisteitä. Suurimman potin kerää kuitenkin tämä mies, Andreas Wiedhölzl, 100 maailmancupin pistettä, ja ne siivittävät hänet toiselle paikalle maailmancupissa Kazuyoshi Funakin jälkeen, kun 20 kilpailua on hypätty. Lumimyrskyisät olosuhteet eivät lannistaneet sen paremmin yleisöä kuin Kuopion kisajärjestäjiäkään. Mallikkaasti on tämä iltapuhde viety läpi Puijon uudessa K120 metrin Suurmäessä, joka heti ensimmäisessä kilpailussa on osoittautunut oivaksi hyppyriksi, josta varmasti jatkossakin maailmancupin osakilpailuja hypätään. Maailmancupin, jonka tilanteen Kuopion osakilpailun jälkeen kärjen osalta näette tässä kuvaruuduissa vielä vahvistuksena sille, jonka tuossa aiemmin jo kerroin. Suomalaisia 10 joukossa 2, eli meidän tämän hetken 2 ylivoimaisesti parasta mäkimiestämme, Jani Soinisen ja Janne Ahosen. Heidän takanaan onkin sitten melkoinen kuilu muihin suomalaisiin hyppääjiin, ja siinä on sitten haastetta Suomen valmennusjohdolle ja totta kai myöskin hyppääjille itselleen ensi kautta ajatellen, nimenomaan muille Soinisen ja Ahosen takana nousta näiden 2 hyvän hyppääjän rinnalle.